Kassu tuossa äsken just söi, niin se on aina kun se on syönyt, niin se kiittää niinku ruuasta tuolla, vaan se rupee menee sänkyynsä ja se rupee hieroa nenä. Tuo kuonoosa. Oliko se niin hyvää kassulla se ruoka oliko? No vähän on, niin nyt on kiva mennä mammiin sinne, kun on maha täynnä. Siri on kans yleensä semmonen, kun se on syönyt, se tulee kans hieroivan kuonoonsa. Voi hitsi kassu, kun on vähän hauskaa.